Tämä on meidän kaikkien viiden aikaan saamaa. Virkamiehenä me olemme saaneet yksinkertaisen toimeksiannon. Rakenna minulle kappeli. Ja niin virkamies tuli ja rakensi kappelin ja kaupunki näki, että niin on hyvä. Eihän tämä nyt ole vielä kummoinenkaan, mutta ajatelkaa, kun tämä on valmis. Tähän näin tulee suihkulähde. Penkit ovat valkoista marmoria. Lattia on kovinta eivepuuta. Kattokupoli on kirkasta lasia. Alttaritaulu rakennetaan suomalaisarkaisista materiaaleista. Matot ovat sitten untuvaista jakkihärkää. Ja niitä on yhteensä 24 601 neliömetriä aulassa. Meitä tervehtää talvipuutarha. Kokonaisuutta kiertää akvaario. Katso kikattelevaa kampelaa tuolla. Haukoittelevaa haukea tuolla. Aurinkoista ahventa täällä. Säkenöivää särkipariskuntaa joka säällä maanantaisin. Mammat kutovat mattoja. Tiistaisin tilhet tekevät temppuja. Keskiviikkoisin kuohukermaa kerää mansikkain. Torstaina työvään torvisoittokunta. Perjantai on pirtelöpäivä. Lauantaisin lasketaan leikkiä. Ja sunnuntaina syvennytään sitten sanaan. Tänne minä kaipaan. Täällä ihmisen on hyvä olla. Täällä jokaiselle kysymykselle löytyy vastaus. Yli huomenna. Kuule, mitä sen toki tarkoitat? Lopetetaan nyt tää haastattu. Pääse he kamera kiinni. Pitääkö mä iskeä sun kalloton hasvattiin? Pääse kamera kiinni! Saatana, sä oksetat mua! Älä enää ole jumalauta! Pane se kamera nyt pois, kun mä haluan tästä pois! Jorma! Aleta asia! Kaikki vaan syyttäjä! Kaikki vaan katsotaan! Jorma! Mitäs täällä oikein kiukutella? Ha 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 ha!